Ai, ai, ai. Haisee ihan iho jo. Tarvitse kolme korttia. Ei, kun ei vittu tule jaksan mennä. Ei, mä oon hirveä kuulunut. No vittu, mä oon tullut yskittää, alkoi yskittää. Mä oon nyt tukehtua. Mä haluan kuvata. Tossa tuon. Varo. Kato, ei enää pysäydy. Tämäkin tulee. Ikinä en halua enää tänne tulla. Joo, ihme kauppa, kun ei ollut hintoja. Niin. Tää ensimmäinen marake. 81 dinaaria. Se on 20.
sulla sinne huomenna me paljon komaa. سنويا ب 108 فدية كما استقبلت 59,130 أوبال غير الحكومية السويسرية التي تفتح Viedäänkö me nää ekaa tuonne ylös? Pitäisikö kysyä kuka kauan toi auki vielä? Kysytäänkö me kuka kauan toi auki vielä? Ja voiko katsoa, että kannattaako sinne mennä? Mistä sä tiedät? Kysyppä se. Voiko vähän katsella? Special food. Ah, okei. Okay. Indian food. Indian, yes. Okay, and is there any other? You can check. Okay. You can, yes. But it's open until 11 o'clock. 11. But service 24 hours. Okay. How hour you can go to the trip. Eikö se näytä aika hyvältä? Chicken, pasta. Lammaskurrio. Joo, mutta pasta. Is her price, she not eat anything, this children, is the same for us? What is the price? Children. For children, 75. Ah, 75, okay. For adult, 95, and baby, child, 75. Okay, okay, thank you. We come back, yes. Täällä on ollut parempia. Joo, parempi, mutta mä tiesin, se on vähän kalliita. Lähellä. Täällä on luukana.
jälkeen, mutta täytyy maistaa. Mitä tuette? Mitäköhän tää on? Grilled fish. Tää on kyllä lihapito. Sinä lukee aina. Lammasta. No, mä en maista, mutta mä en ole tehty. Lähdemme lähipöytään. Joo. Mikä? Tuolla vai?
Can I look? Can I look? Yeah, you can look. Kolmekymmentä. Okei. Thank you.